No niin, tervetuloa. Mistä me puhutaan tänään? Mistä me puhutaan tänään? Työstä ja koulutuksesta. Joo, ei puhuta koulutuksesta, mutta ei. Onko tuttu sana ammatti? Ammatti, joo, on tuttu joo. Sana englanniksi. Mikä sana olisi englanniksi? Profession, ehkä. Kyllä, joo, profession ja ammatti. Ammatteista me puhutaan kyllä. Eli mikä ammatti ja sitten työpaikoista, työpaikka. Mitä selin se tarkoittaa, työpaikka? No, place. Paikka, missä teet töitä. Joo, like working place in English. Joo, paikka, missä sä teet töitä. Joo, okei. Okay. Norbeck. Joo. Joo. Mikä ammatti? Katso kuva. Opettaja. Opettaja. Opettaja luokahuoneessa. Joo, mutta tuo paikka, kyllä se, tämä on luokka. Joo, se on luokka. Luokka, missä opettaja on? Missä? Huoneessa, luokahuoneessa. Luokassa, joo. Luokka. Esimerkiksi tämä luokka, joo. Kyllä. Tai sitten ihan koko tämä koko talo. Mikä sen nimi on, Norbeck? Jos ei tämä huone, ei luokka, mutta koko talo. Ahaa, koko talo. Koulu. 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 Joo, koulu. No niin, eli puhutteko englantia kaikki? Joo, yes, yes. Kaikki. Norbeck puhuu, Nusra, puhutko sä englantia? Joo. Joo. Okei, okay. How to say he works as a teacher? He works as, or she works as a teacher. Aha, as a teacher. As a teacher, yes. Aha. Suomeksi, in is Finnish. It, in Finnish, is a teacher, somewhat like similar teacher. Nusrat, ei, onko idea? Selenvision tietä. Joo. Joo. Hän työskentelee opettajana. Joo. Työskentelee on oikein kyllä, mutta ei ole tosi hyvä. On töissä. On töissä. Joo. Joo. Hän on töissä. Sitten missä? Koulu? Koulussa. Koulussa. Ja as a teacher. Selin. Opettajana. Opettajana. Joo, Norbeck. Plus na. Opettajana. Opettajana. Joo. As a teacher. As a teacher, kyllä. Opettajana. Joo. Esimerkiksi mä oon töissä. Missä mä oon töissä? Kiimassa. Verkossa. Verkossa. Joo. Verkkokurssilla. Verkko, internet. Joo. Esimerkiksi mä olin rakennusmies. Mä olin töissä rakennustalossa. Ei. Sinä olet töissä rakennustyömaalla. Aha. Rakennustyömaa. Yleensä ulkona tai koska talo ei ole valmis vielä. Aha, okei. Okay. Joo, se on rakennustyömaa. Työmaa, okei. Okay. Työmaa, maalla, kyllä. Mutta odota. Joo, odota kohta sun. Rakennusmaa. This construction site in English, construction site.
I don't even know how to say in English. Pieni hetke. Site, yes. Ootapa. Rakennustyömaa. Katsotaan englanniksi. Se olisi... Yes, construction site, building site. Yes. But, okay. Joo. Mutta nyt seuraava. Tämä. Mikä ammatti? Lastenhoitaja. Okei. Okay. Lastenhoitaja. Joo. Voi olla lastenhoitaja. Joo. No entä toinen sitten, toinen nainen? Toinen tämä ei ole lastenhoitaja. Hän opiskeli yliopistossa. She studied in a university. Apua, Selin, Nusrat. She is like a teacher. Opettaja. Joo, lastentarhan opettaja. Joo. Onko sulla lapsia, Nusrat? Joo. Pieni. Onko päiväkodissa? Ei. Ei, koulussa? Esimerkiksi hän on opettaja, kemian opettaja. Ei. Eiku, tämä, kato, kindergarten, tämä paikka, this place. Joo, päiväkoti. Joo. Päiväkoti, ja se on lastentarhan opettaja. Joo. Joo. Lastentarhan opettaja, like a teacher in kindergarten. Joo. Yeah. Tämä, kyllä. Mitä Nusrat, mitä sun lapsi? Onko aikuinen? Adult? Ei. Mun lapsi vain 7 kuukautta. Okei. Okay. Pieni. Joo, vauva. Joo, kyllä. Vauva. Joo, lastenhoitaja. Ja nyt puhu samalla tavalla. Eli hän on töissä missä? Nusrat. Tai Norbeck. Norbeck, puhu. Päiväkotissa. Joo, hän on. Hän on töissä. Päiväkotissa. Ei koulussa, päivä. Ei koulussa, päiväkodissa. Päiväkodissa, joo. Hän on töissä. Päiväkodissa. S-E. How to say? Norbeck. Lastenhoitaja. Na. Lastenhoitajana. Kyllä. Lastenhoitajana. The same is a teacher. Lastenhoitajana. The same word. Kaikki ammatit. Joo. Kaikki ammatit plus na. Joo. Hän on töissä ja sitten esimerkiksi opettaja na. Lastenhoitaja na. Kyllä. Norbeck. Joo. Yeah. Okei. Okay. Mä ymmärrän. Joo. Se on tärkeä. It's important thing. Easy and important thing. Joo. Helppo ja tärkeä asia kyllä. No niin, hyvä. Onko hyvä ammatti tämä lastentarhan opettaja? Joo. On. Miksi? On. Mitä tämä voi tehdä töissä? Mitä voi tehdä täällä? On paljon leluja. Kato. Leluja. Ja mitä voi tehdä? To play, maybe, to play with kids, how to say? Nusrat? Et tiedä. Selin, how to say to play with kids? Leikkiä lasten kanssa. Joo, vaikka voi leikkiä lasten kanssa. Leikkiä, joo. Leikkiä.
lasten kanssa esimerkiksi. On kiva, on mukava. Norbeck, onko kiva? Aa. On. Joo. On. Miksi ei? On kiva kyllä leikkiä. Mä olen töissä. Mutta vaikea. Joo. Joo, mä olen töissä päiväkodissa. Minä olen. Joo. Venäjällä päiväkodissa lasten tarhan opettajana 10 vuotta. Sama paikka, same place, 10 vuotta. 10 vuotta. 10 vuotta minä kyllä olin töissä. Joo. Lasten tarhan opettajana. Joo. Kyllä. Oli kiva. Joo. Oli. Joo, oli kiva leikkiä lasten kanssa ja hoitaa lapsia, to take care of kids. Joo, oli kiva hoitaa lapsia. Hoitaa, to take care. Okei. Okay. Hyvä. Entä opettaja, onko hyvä ammatti tämä? Onko? Norbeck, tämä on, Nusrat. On. Joo. On kyllä. Mitä opettaja töissä tekee? Mitä opettaja töissä tekee? Hän opettaa. Joo, opettaa. Joo. Opettaa. Kyllä. Hyvä. No niin, katsotaan lisää. No niin, tämä mies. Iloinen, koska on työpaikka. Siivoja. Siivoja, kyllä. Missä hän on töissä? Missä? What place can be? Sairaala. Mikä paikka? Joo, esimerkiksi kyllä. Joo. Koulu. Joo, koulu, kyllä, Linda, tervetuloa. Siivoja. Toimistossa. Joo, on töissä. Ei kun hän on töissä. Mitä mä kirjoitan? Hän on töissä. Joo, esimerkiksi sairaalassa tai kyllä toimistossa. Joo, es e cleaner. Norbeck. Aha. Is a cleaner. Siivottajana. Joo. Siivojana. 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 Aha, siivojana. Siivojana, kyllä. Onko hyvä ammatti? On. Joo. On hyvä. Joo. Mitä hän tekee? Töissä. Hän siivoaa. Hän siivoaa. Siivoaa. Joo. Mutta on raskasta. Maybe difficult work. Raskasta voi olla töissä kyllä. Joo, okei. Okay. Mikä paikka tämä on? What is the place? Mikä paikka? Tämä on pappa. Käytävä. Pappa. Anteeksi? Onko käytävä? En käytävä. Työpaikka. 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 Mikä työpaikka, jos pappa tai mummo, grandmom tai or grandfather. Mummo, pappa. Se on vanhain koti. Joo. Joo, vanhain koti. Joo. Ja tämä ammatti on mikä? Lähihoitaja. Hyvä. Juuri näin, kyllä. Lähihoitaja. Myös raskasta työtä. Ei ole helppoa työtä, ei. Joo.
Joo. Nyt puhu samalla tavalla. Puhu. Lähihoitajana. Joo. Missä? Lähihoitajana. Joo. Hän on töissä. Vanha koti. Missä? Kotissa. Vanha kotissa. Hyvä. Lähihoitajana. Joo. Hän on töissä. Vanhain kodissa. Lähihoitajana. Kyllä. Lähihoitajana. Joo. Onko hyvä ammatti, Nusrat? Joo, totta kai. On, mutta on raskasta työtä. Joo. Joo. Mikä on sun ammatti, Nusrat? Onko? Meillä ei ole ammatti. Okei. Joo. Hyvä. Joo, ei vielä. Joo. Joo. Mulla? Sano uudestaan. Mulla ei ole ammatti. Ei ole ammattia. Tiiä, joo. Joo, negatiivinen, kyllä. Joo, joo, ihan. Ammattia, joo. Ei ole, kyllä. Oletko opiskelija nyt? Joo, opiskelija. Joten, joo, olen opiskelija, kyllä. Mitä sä opiskelet? Kotimassa mä opiskelen lukio. Joo. Lukiossa kyllä. Ja nyt opiskelet mitä? Suomen kieltä. Suomen kieltä, kyllä. Joo. Niinpä, suomen kieltä. Hyvä. Okei. Okay. Mitä? Requires a lot of care and kindness this work. I mean, lähihoitaja. Lähihoitaja, kyllä, kyllä. Lähihoitaja, hoitaja, mitä tekee? Mitä tekee? Opettaja. Opettaa, hoitaja. Hoitaa. Hoitaa. Takes care. Joo, hoitaja hoitaa vanhuksia. Vanhuksia, vanhoja ihmisiä. Old people. Aha. Joo, vanhukset. Mä kirjoitan hetkinen. Eli vanhus, yksi. Vanhus. Vanha ihminen, old person, yes, vanhus, kyllä, tai vanhukset, kaikki vanhukset, joo, mutta lähihoitaja hoitaa vanhuksia, joo, ei kaikkea. Yksi lähihoitaja, eli ei tämä, koska vain yksi vanhus, yksi, ei tämä. Vanhukset, kaikki, ei kaikkea, vanhuksia, me emme tiedä kuinka paljon. We don't know how many she has, yes? Joo. Joo, vanhuksia, kyllä. Lähihoitaja hoitaa. Ehkä paljon, ehkä vähän, joo. Mutta sinä et tiedä, kuinka paljon. Kuinka paljon. Joo. Joo. How many? 2, 3, 4, 100? Kyllä, hyvä. En tiedä. En tiedä, joo. Mikä paikka? Mikä työpaikka? Kauppa. Tämä, kyllä. Ja tämä tori. Joo. Tori, joo. Tori, tämä tori ja tämä kauppa. Joo. Ja ammatti on... Mitä hän tekee? Hän tapo... Ottaako tupakkaa vai mitä se En tiedä. Joo, torilla. Okei. Okay. Mikä ammatti, Nusrat, sana? Myyjä. Joo. Mitä hän tekee? Myydä, kyllä. Joo. Mitä tämä myyjä myy? Mitä? Kasviksia. Kyllä. Ja vihanneksia. Joo. Kasviksia, vihanneksia, kyllä. Ja mitä tämä? Hedelmä. Hedelmiä. Joo.
kasvikseen tai vihannekseen ja hedelmeen, kyllä. Okei, nyt puhu. Hän on töissä. Joo? Kuka? Nusrat, ole hyvä. Torilla. Joo? Hän on töissä. Joo? Torilla. Joo. Opettajana. Oh, joo. Ei. Hän työskentelee myyjänä. Joo, työskentelee, ei. Myöskentelee, ei, on töissä. Myönä. Myyjänä. Kyllä. Joo. Ei opettajana torilla. Joo. Kyllä. Tai kaupassa myyjänä. Joo. Hän on töissä kaupassa. Onko tämä hyvä ammatti? Myyjä. On. Joo. Suomessa on kyllä se hyvä ammatti. Joo. Kaikki myyjät ovat ystävällisiä. Friendly, they are friendly here in Finland. Joo. Ystävällisiä ja kohteliaita and polite. Täällä Suomessa, kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Mikä ammatti? Insinööri. Insinööri, joo. Insinööri, joo. Nainen, kyllä. Insinööri, nainen. Joo. Ja tämä? Noel, tervetuloa. Kiitos. Rakennusmies. No. Rakennusmies. Joo, totta kai. Rakennusmies. Ja insinööri voi olla rakennusinsinööri, niinkö? Yes, can be. Joo. No, minä kirjoitan insinööri, joo, ja rakennusmies, kyllä. Okei, missä? Mikä paikka tämä? Nurbeck. Do you remember we spoke about it? Me puhuttiin tästä. Talo. Joo. Rakennus. Tuomat. Joo. Rakennus tuomat. Joo. Rakennus. Maa. Like land, country. Own country there. Joo. Maa. Rakennustyö, maa. Joo. Okei. Hän on töissä. Missä? Rakennustuomassa. Maalla. Tuo maalla. Hän on töissä. Rakennustyömaalla. Opettajana. Ei, rakennustajana. Rakennustajana. Miehenä. Miehenä. Spesiaalisana. Joo. Rakennusmies miehenä. Joo. Esimerkiksi mä olin pyysippä. Eli carpenter. Pyysippä. Sorry? Carpenter, in English carpenter, Suomen pyysippä. Pyysippä, oh, carpenter. Jaa, okei. Pyysippä. Puuseppa. Puuseppa. Onko englanniksi pieni hiti, mä katson. Joo, carpenter. Kyllä, puuseppa. Joo. Puuseppa, jana. Joo. Plus nä. Kyllä. Aha, joo. Rakennustyömaalla. Ja insinööri ei. Insinööri ei ole töissä rakennustyömaalla. She or he is in the office. Yes. Aha. Missä? Mikä office? Suomeksi. Toimisto. Kyllä. Hän on töissä. Hän on töissä toimistossa.
Toimistossa. Joo, toimistossa. Insinöörinä tai rakennusinsinöörinä. Joo. Muista tämä. Remember please this na tai nä. If you want to say he works as a teacher or she works as a doctor, you must remember na tai anteeksi nä. Joo. Insinöörinä. Joo. Rakennusmiehenä. Okei. Okay. Katsotaan lisää. Joo. Mikä ammatti tämä? Lääkäri. Lääkäri. Joo. Ja tämä? Sairaanhoitaja. Kyllä. Lääkäri ja sairaanhoitaja. Joo. Joo. Paikka? Sairaala. Lisää. Okei. Okay. Sairaala. Joo. Vain sairaala. Only hospital, nothing else. Okei. Okay. Neuvola. Okei, okay. Joo. Neuvola. No, terveydenhoitaja. Joo. Esimerkiksi lasten neuvola. Lasten neuvola. Terveydenhoitaja. Joo. Terveys. Kiitos, Elin. Terveyskeskus. Kyllä. Health center, terveyskeskus tai terveystalo. Mm-hmm. Joo, esimerkiksi kyllä. Okei. Okay. T-lause, make a sentence nyt. Linda, hän on töissä. Hän on töissä sairaalla. Missä? Hän on töissä sairaalassa. Joo. Is a doctor. Lääkäri. Hän on nä. Toista. Lääkäri. Joo. If you want to, puhutko englantia? Joo. English? Yes. When you want to say as a doctor, yes, then you add this nä tai na. Joo. Lääkäri nä. Hän okay. on toista sairaalassa lääkärinä. Hyvä, joo. Tai terveyskeskus. Puhu, Linda. Hän on toissa terveyskeskuksessa jossa lääkärinä. Joo, tai tämä sairaanhoitaja. Na. Hoitaja. Joo, tämä. Medical nurse. Joo, sairaanhoitaja. Na. Kyllä, minä kirjoitan. Hän on töissä terveyskeskuksessa sairaanhoitaja. Na. Kyllä. Onko vaikea, Linda? Ei. Ei, okei, okay, hyvä. Mikä on sun ammatti, Linda? Minun ei ammatti, ei vielä. Joo, mulla ei ole ammattia. Mulla ei ole ammattia. Joo, Norbeck, mikä on sun ammatti? Mä olen rakennusmies. Rakennusmies, joo. Selin, mikä on sun ammatti? Mä olen kääntäjä. Kääntäjä. Okei. Hyvä ammatti. Missä sä oot töissä? Mä oon töissä, etätöissä itse asiassa. Okay. Ja mä käännän elokuvien ja sarjojen okay. jälkiäänitystekstejä. Joo. Aika kiva. Oliko mikä kieli? Oliko italian kieli vai? Ei. Englannin kielestä turkin okay. kieleen. Ahaa. Ootsä turkkilainen? Joo, olen. Olet, okei. Okay. Ja puhut englantia täydellisesti, perfectly. Yes. Joo, mä puhun hyvin. And I think you have fun when I speak English. No, mutta sinäkin puhut hyvin. En minä kyllä. Etkö? En.
mä yritän auttaa. I only want try to help in English, but yes, I don't speak. Okei, tämä. Mikä ammatti? Palomies. Palomies. Missä hän on töissä? What kind of station? Joo. Selin apua. En muista. Oha, okei. Palomies. How to say station suomeksi in Finnish? Station. Paloasema. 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 No niin. Joo. Nyt koko lause, all sentence. Hän on toisessa paloasemassa. Palo. Ei. Ei. Mitä? Ei asemassa. Asemalla. Tai... Hyvä. Joo. Paloasemalla. Joo. Palomiehenä. Joo, palomiehenä. Hän on töissä, kyllä. Paloasema tai voi olla ehkä pelastuslaitos. You know? No? Pelastus. Pelastaa. To save lives when you... When... Okay, difficult. Yes, no need. Okay, tämä. Tämä. Ei ole suomalainen, mutta poliisi. Mikä ammatti? Poliisi. Joo, ei ole suomalainen, mutta kyllä poliisi. Joo. Missä poliisi on töissä? Poliisi. Poliisiasema. No niin, joo, poliisiasemalla. Joo. Poliisiasemalla se on töissä tai poliisilaitos. It's the same. Poliisilaitos, poliisiasema. Joo. Mikä ammatti tämä on? Vartija. Hyvä. Yes. Vartija. Missä vartija on töissä? Esimerkiksi shopping center. Joo, juna-asema. Okay. Joo, juna-asemalla, kyllä. Shopping center. Joo. Kauppa. Kauppa. Joo. Kauppakeskus. Kauppakeskus. Missä, Noel? Kauppakeskussa. Kauppakeskuksessa. Joo. Nyt sano nopeasti. Kauppakeskuksessa. Vaikea. Noel. Kauppakeskuksessa. Keskuksessa. Hyvä. Joo. Ja nyt koko lause, Noel. He works. Hän on töissä vartijana. Hän on töissä. Missä? Kauppakeskuksessa. Now it's your favorite. Sun leppisana. Kauppakeskuksessa. Joo. Joo. Vartija. Vartijana. Hyvä. Vartijana. Mikä on sun ammatti? Mun ammatti on siivoja. Okei, siivoja. Missä sä oot töissä? Mä oon töissä terveyskeskuksessa. Terveyskeskuksessa. No niin. Mm-hmm. So it's an important word for you, keskuksessa. Joo, tärkeä sana. Terveyskeskuksessa. Siivojana. Joo. Sinä puhut. Mä oon töissä terveyskeskuksessa siivojana. Joo. Yes. Hyvä. Okei. Okay. Kiitos. Joo, kiitos, että teet töitä. Se on hyvä. Kyllä. Sitten mikä paikka tämä voi olla, kun sinä matkustat, when you travel? Mikä paikka? Hotelli. Joo, hotellissa. Mikä ammatti? Reception. Joo. Virkailija. Hotelli, virkailija. Joo. Hotelli, anteeksi. Virkailija. Joo. Respassa, se on respa, spoken language, tai sitten
vastaanotto. Vastaanotto, reception. Joo. Okei, okay. Missä? Sano, hän on töissä. Noel? Hän on töissä. Joo. Hotellissa? Joo. Hotelli virkailijana. Joo, hän on töissä hotellissa, tai virkailijana voit sanoa, tai hotellivirkailija, mutta sinä sanoit hotellissa, okei, ja sitten virkailijana, tai hotellivirkailijana, kyllä, joo, joo. Mutta me tiedämme heti, kun sinä puhut hotellissa, okei, tämä on hotellivirkailija. Joo. Hyvä. Sitten katsotaan lisää, mikä virkailija nyt olisi. Mikä paikka? Kirjasto. Kirjasto. Mikä virkailija? Hotelli. Hotellivirkailija. Joo. Kirjasto. Kuka? Kuka on töissä siellä? Kato, hotelli, hotellivirkailija. Kirjasto. Selin. Kirjastovirkailija. Kyllä. Joo. Kirjastovirkailija. Kyllä. Eli hän on töissä kirjastossa virkailijana. Joo. Kirjasto virkailee. Ja pantti, sama juttu. Same thing. Nusrat. Joo. Kuka on töissä pankissa? Pankkivirkailija. Pankkivirkailee, kyllä. Pankkivirkailija. Joo, on töissä pankissa. Okei, hyvä. Ja sitten tämä mies, hänellä on oma yritys. Mikä ammatti? Oma firma. What profession can be? Oma firma, oma yritys. Businessman? Joo. Joo, yrittäjä. Yrittäjä. Joo. Yrittäjä. Yrittäjä. Hän on töissä omassa firmassa yrittäjänä. Nämä. Kyllä. Entrepreneur. Entrepreneur. Joo, oma firma, oma yritys. Kyllä, yrittäjä. Tosi hyvä ammatti. Ja vielä yksi. Mikä paikka? Mikä paikka? Teatterissa. Teatteri. Joo. Mikä paikka? Teatteri. Missä teatterissa? Okei. Okay. Norbeck. Joo. Mikä paikka? Teatteri. Teatterissa. Joo. No, what is the place? Theater. Joo, teatteri. Ei teatterissa, teatteri. Joo, kyllä. Kuka on töissä teatterissa? Kuka? Mm-hmm. Näyttelijä. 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 Näyttelee, mitä tekee? Opettaja, opettaa, näyttelee. Mitä tekee? Näyttelee. Joo, näyttelee. Noel, onko hyvä ammatti? Joo, on. Joo, haluatko olla näyttelee? Kun minä olen talent, joo. Kun minulla on talent, näyttele. Haluatko sinä olla näyttelijä, olla töissä? Joo, okei. Okay. Se voi olla myös harrastus, hobby can be.
Joo, harrastus voi olla tämä teatteri. Tai sitten ammatti oikea. Or real profession can be, näyttelijä. Kyllä. Puhu, Noel. Hän on? Hän on toissa teatteri. Missä? Teatterissa. Joo. Näyttelijä. Teatterissa. Näyttelijänä. Näyttelijä. Mitä hän tekee? Hän tekee näyttelijä. Hän näyttelee, joo, kyllä. Ja sinä, käytkö sinä, käyt sä teatterissa, Noel, tai Nusrat, Nurbe? Käyttekö teatterissa, ei? En käy. No voi, miksi? Mä käyn joskus. Joskus Venäjällä, niinkö? Venäjällä, joo. Joo, mutta Suomessa, Noel, ei? Ei. Ei, miksi? Ehkä sinä et ymmärrä vielä, mitä he joo, puhuvat siellä. En, yes. En tiedä, minä en tiedä puhua ja okay. Joo. Kuuntele joo. Hyvin suomia. Okei, okay. Joo. So when they speak, you don't understand yet. Yes, finish. Yes. So yes. Okay. Kyllä. Joo, mutta esimerkiksi suosittelen. I recommend to you, suosittele esimerkiksi kuunnella suomalaista musiikkia, lauluja, Finnish songs. Jo, ja sitten sinä voit katsoa, lukea tekstin, laulun tekstin, Noel. Oh, yeah. You can, yes, you can listen and you can read also same time. Mm-hmm. Joo, ja sitten esimerkiksi lasten kirjoja, kids, books for kids, or sitten lasten elokuvia, movies for kids. Yes. Something easy first, and that it really helps. It will help, I know. Joo. First something easy, and then sitten teatteri oikea, and then real theater, okay? Yes. Minä ymmärrän, kun opettaja. Okei, okay, joo. Mutta suomalaiset ihmiset puhuvat tosi. Joo, tosi kyllä, hyvä. Koska opettaja puhuu hitaasti, slowly, hitaasti. Ja no, joo. Ja sitten selkeästi, helposti opettaja. Mm-hmm. Joo, ei niin kuin suomalainen kyllä. Joo, not like Finnish. Yes, we can, but no, beginner yksi level. I can't speak fast. Yeah. Kiitos, paljon kiitoksia teille. Joo, nähdään ensi viikolla sitten, ensi sunnuntaina. Nähdään. Kiitos. Joo, kiitos Selin, kiitos Linda, Nusrat, Nurbek, kiitos. Noel. Kiitos. Moikka. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.